Tervetuloa toimittaja Unto Hämäläinen Ammattiliitto Proon haastatteluun. Kiitoksia. Miten olet huomannut oman työurasi aikana, miten toimituksellinen työ ja journalismi on, ovat muuttuneet? Niin, 80-luvun alussa jollain tulin alalle, siitä on tosiaan 40 vuotta, niin ammattitoimittajia, aktiivitoimittajia oli noin 5000. Ja tällä hetkellä meitä on kutakuinkin saman verran, ehkä jopa vähän vähemmän. Mutta sellaisia ihmisiä, jotka voi periaatteessa tehdä toimittajan töitä, on 5 miljoonaa suomalaista. Eli kun sosiaalinen media on syntynyt tähän rinnalle, niin koko tämä mediaympäristö on muuttunut. Että mä väittäisin, että tämä on se kaikista isoin muutos, mitä meikäläisen uran aikana on tapahtunut. No entä miten mielestäsi, onko median toimituksesta linjaukset muuttuneet urasi aikana? No 80-luvun alkupuolella media oli vielä hyvin, voisi sanoa, yhteiskunnallinen. Eli suuri osa mediasta, varsinkin sanomalehdistähän, oli, oli, lähellä puolueita, puolueiden äänen kannattajia ja niin poispäin. Ja se vaikutti tietysti kaikkeen muuhunkin mediaan. Eli tämä on se toinen iso muutos sitten, kun tavallaan tämä poliittinen ja yhteiskunnallinen puoli on selvästi höllentynyt. No, miten katsoja ja ä, lukija, niin, niin, voiko vielä luottaa siihen, että se mitä uutisista lukee, niin se on, se on faktaa ja se on oikeudenmukaista ja, ja se on eri, ä, eri näkökulmat huomioon ottavaa? Periaatteessa voi luottaa siihen, mutta tietysti tämä ympäristö on sellainen, että on tarjolla niin paljon erilaista informaatiota, joka tulee miten mä nyt sanoisin, näin näisen puolueettomista lähteistä tai sellaisiksi pyrkivistä lähteistä ja kanavista. Ja sitten siinä kuitenkin taustalla on monenlaisia intressejä. Miten tämä on sun mielestäsi vaikuttanut journalismin sisältöön ja, ja tota, toimittajien työhön? Suuri muutos on aikakäsityksen muutos. Niin sanomalehden tekemisessähän kyllä siinäkin oli kiirettä, Monta kertaa oli tosi kova paine päällä ja kiire päällä, mutta siinä kuitenkin oli sellaiset vaiheet samalla tavalla kuin sähköiselläkin puolella. Eli siitä uutishetkestä siihen hetkeen, kun lukija, katsoja ja kuulija sai sen toimittajan tuotoksen eteensä ja korviinsa ja silmiinsä, niin se, se aika oli paljon pitempi kuin nyt. Nyt se tapahtuu siinä verkossa, niin pitäisi olla koko aika livenä, eikö vaan? Näin on, ja, sitä pidetään nykyisin täysistä ja itsestäänselvyytenä. Monet toimittajat brändäävät itseään somessa lähinnä Twitterissä. Ja joidenkin kirjoitukset ovat aika hyökkääviä, koska pitää kyetä erottumaan massasta ja saada paljon klikkauksia. Kannustetaanko toimittajia somen vaikuttajiksi journalismin kustannuksella? Tämä perinteisen median ja sosiaalisen median raja on liudentunut näiden vuosien aikana ja voi sanoa, että sosiaalinen media on, on se hyökkäävä osapuoli ja, ja tämä perinteinen media on se, se puolustautuva osapuoli ja, ja, silloin ajatellaan toimituksessa perinteisellä mediakin puolella, että kyllä meidänkin täytyy tuolla sosiaalisen median areenalla olla mukana. Olen joillekin sanonut, hyville kavereille, niin sanonut, että, että hei, että jos teillä on järki päässä silloin, kun te kirjoitatte esimerkiksi sanomalehteen, ja sitten te annatte tunteellenne sijaan, kun te kirjoitatte sosiaaliseen mediaan, niin kyllähän siinä tulee ihan erilaiset kasvot esille, ja kumpaa te haluatte pitää esillä enemmän. Tarkoittaako että sosiaalinen media on tunnemedia ja, Ehdottomasti se on tunnemedia. Joo, ja toinen on sitten taas Joo. järkimedia? Niin. Ja ja sitten kuitenkin, kun on yhdestä samasta ihmisestä kysymys, niin siinä pitäisi sitten kyetä siihen, että, että ne, ne, on samalla aaltopituudella. No nykyään useimmista aiheista asiantuntijoiksi ja keskustelijoiksi niin toimituksissa valitaan, valitaan elinkeinoelämän edustajia ja, ja, niitä lähellä olevia, olevia järjestöjen asiantuntijoita. Mistä hän arvelet sen johtuvan? yksi suuri yksittäinen syy tähän muutokseen, joka minulla on samanlainen havainto kuin sinulla kyllä. Eli kun meillä oli kuitenkin 50 vuotta tämä tupokausi, eli aina oltiin tekemässä tupoa, kun siitä edellisestä oli toivuttu, niin se, sehän tavallaan heijastui kaikkeen tähän, ää, koska ää, tupot olivat niin laajoja. Eli aina kun oltiin tekemässä, niin tehty pelkästään palkkasopimuksia vaan siihen liittyy monenlaisia sivupolkuja ja sitä kautta ammattiyhdistysliike oli mukana monessa muussakin asiassa kuin pelkässä palkkapolitiikassa. Et nyt eletään semmoista murrosvaihetta. Muutamaan otteeseen olen kuullut toimittajilta ja että toimituksen johdossa on tehty linjauksia, että AY-liikkeen ja heidän asiantuntijoiden mielipiteet ja kommentit niin ei ole enää kiinnostavia, että ne ovat oikeastaan tarpeettomia mistä luulet tämän johtuvan? Jos tällaista on tapahtunut, niin siinä on tapahtunut virkavirhe päätoimittajalle tai esimiesasemalle, esimiesasemassa olevalle. Hän ei ole tullut ajatelleeksi asiaa riittävän syvällisesti. Joskus mä olen miettinyt, että päätoimittajille esimerkiksi tekisi hyvää tai muuten vastuullisissa journalistisissa tehtävissä mukana oleville henkilöille tekisi hyvää, että he tutustuisivat esimerkiksi oman paikkakuntansa alueen ammattiyhdistys liikkeeseen, vaikka sillä tavalla tapaisivat joku pääluottamusmiehen. Mutta saisi tuntumaan siihen, että mitä se ää, työelämän asioiden hoitaminen sellaiselle no. ihmiselle on. Mä väittäisin, että tässä suhteessa niin niin tota, sekä AY-puolella että mediapuolella on parantamisen varaa, että et, ei, eihän tässä ole mitään järkeä, että tämmöiset kaksi iso organisaatiota, jos näin voi sanoa, on, ovat etääntyneet toinen toisistaan. No, niin nykypäivänä monessa mediassa asetutaan avoimesti tukemaan työnantajapuolta ja julkaistaan heidän viestejään oikeastaan todenperäisyyttä vahvemmin tarkistamatta. Ovatko journalismin eettiset ohjeet muuttuneet tai tapa, miten niitä seurataan, noudatetaan, niin muuttunut? Jos on olemassa kaksi punnusta, jotka ottaa mittaa toisistaan niin journalismin perusopeen kuuluu se, että sun pitää juttua tehdä, kuulla niitä molempia. jos siitä pidetään kiinni, niin se on se tukeva perusta, jolle voi rakentaa sitten hyvinkin kriittisen kannanoton. Se ei tarkoita sitä, että, että uskoa niitä molempia, vaan, mutta pitää kuulla molempia. Puolitoista miljoonaa suomalaista edelleenkin kuuluu ammattiliittoon silti vapaa-ajan tilanteissa, kun on kysytty muuta työpaikkaa ja olen vastannut, että olen ammattiliitossa töissä, niin, aika usein nykyään saan semmoisen vähän kielteisen reaktion. Ja jos tämä suuntaus jatkuu vielä ja sitä kannustetaan tähän kielteiseen reaktioon, niin sitten täytyy varmaan näissä töissä jo kotiosoite salata. Pitäisikö sinun mielestäsi mediassa vähän tarkemmin pohtia näitä linjauksia, ja useammalta kannalta. Jos, jos tilanne on tuo toimintakerrot, niin silloin meillä on syntymässä semmoinen ongelma tästä. Eli ei voi olla niin, että puolentoista miljoonan ää, ihmisen taho kokonaisuutena ammattijärjestöt yhteenlaskettuna niin on jotenkin kriminelliä. Että ei se silloin silloin joku mennyt vikaan. Ja mä haluaisin kuitenkin uskoa, että tämä on ohimenevä ilmiö. Eli ehkä se liittyy vähän tähän nyt meneillään olevaan isoon murrokseen tavallaan Työ, työmarkkinoilla, työelämässä ja sitä kautta työmarkkinajärjestöissä varmasti. Yle esittää sellaista mielenkiintoista ohjelmaa kuin Tilipäivä. Ja siinä puhutaan työelämästä, muun muassa työpaikalla kateudesta, kiltin tytön syndroomasta, työpaikkakiusaamisesta, tasa-arvosta ja niin edelleen. Ammattiliitoissa on myöskin erittäin paljon tietoa ja asiantuntijoita juuri näistä samoista asioista ja on seurattu työelämää näistä samoista vinkkeleistä. Eikö AY-liikkeen kielenkäyttö ole riittävän yksilöllistä ja riittävästi Tunteita herättävää nykypäivänä. Kun ammattiyhdistysliikkeen paras ja voimakkaan asiantuntemushan tulee, sanotaan, työelämän kovien kysymysten puolelta, niin monta kertaa tulee sellainen tuntu, että nämä kovat kysymykset on sellaisia, että niitä kartetaan, niihin ei uskalleta enää tarttua. Vaikka nämä, nämä monet työelämän Pehmeät kysymykset, niin ne on pikemminkin niiden kovien kysymysten, esimerkiksi palkkaan, työaikaan, työ, muihin työehtoihin liittyvien kysymysten seurantaisiin. Vastikään mediassa julkaistiin tuore työolobarometri, ja siinä kummasteltiin sitä, että miten, miten niin nuoret ihmiset jo nykyään uupuvat ja, ja kokevat mielenterveysongelmia. Meidän mielestämme AY-liikkeessä on itsestään selvää, että nuorten pahoinvointi työelämässä johtuu juuri siitä, että heidän työsuhteensa ovat niin pirstaloituneita ja palkkaustaso huonompi kuin ehkä mitä, mitä, mitä toimeentulo edellyttäisi. Miksi media huomaa tätä? Sitä on vähän vaikea sanoa, että miksi sitä ei huomata. Vaikka monta kertaa käy niin, että kun nuori tulee työelämään niin hänestä hän aika lailla raakileena yritetään puristaa mahdollisimman paljon. Vanhoja aikoja kannata ihan mutta tietyllä tavalla voitaisiin palauttaa semmoinen ajattelutapa. Työ on työntä, vapaa-aika on vapaa-aikaa. Sit, sitä lippua kyllä ammattiyhdistysliike voisi vähän hulmuttaa enemmänkin kuin nyt. että ei ihmisen velvollisuus ole tehdä 24 tuntia vuorokaudessa mutta ei me uskalleta, koska siinä, siinä yhteydessä me heti luokitellaan vanhanaikaisiksi. Ehkä myöskin jo osa nuorista on sitä mieltä, että, että haluaa sitä joustavuutta siihen työelämään, eli, eli sotkea sitä vapaa-aikaa ja työaikaa keskenään. Mä toivoisin, että kun aikaa myötä tästä koronajasta päästään ohi, niin tässä suhteessa tapahtuisi työpaikoilla kurinpalautus, että vaikka etätyö lisääntyy varmasti tämän jälkeen, niin se ei johtaisi siihen, että kohta aletaan ajattelemaan, että ei ole olemassa enää mitään työajan käsitettä. Se on vanha-aikainen. Jos ammattiyhdistysliike työajasta puhuessaan on vanha-aikainen, niin olkoon sitten. Unto, mistä syystä palkansaajien ääni ei enää kuulu mediassa? Palkansaajien äänen voimakkuus on laskenut. Se on ihan, ihan fakta. Joskus mä oon ajatellut niin, että, että pitäisi yhtenä osana sitä hommaa puoltaa sellainen oikein iso somekupla päälleensä ja luoda sinne sellainen vähän sellainen pienoismaailman tuntu, jossa, jossa, erilaiset ammattiyhdistysliikkeessä toimivat ihmiset niin professoreista duunareihin juttelisi niistä asioista keskenään, ja pitäisi enemmän yhteyttä niistä asioista, jotka kuitenkin yhdistää näitä ihmisiä. Koska, koska mä en ole varsinainen marksilainen olekaan, niin, niin kuitenkin mä olen sitä mieltä, että esimerkiksi tämä työ ja pääoma, joka on siis nykyisin ihan eri juttu kuin silloin 1800-luvulla, niin, niin ky, kyllä ne on vastatusten. Että, että ei tämä juttu on mihinkään poistunut. Ja aika ajoin se, se pulma, se, se vastakkainasettelu kipinöi ja, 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 se täytyy jollain mekanismilla ratkaista. Kovasti olen yrittänyt miettiä, miten tämä homma voisi ratkaista paremmin, päästäisiin näistä riidoista. Mutta en ole vielä keksinyt. Tähän on erittäin hyvä lopettaa. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Unto Hämäläinen. Kiitoksia hyvistä kysymyksistä.